Tervetuloa Verhoille ja Matioksen kanssa ohjelmaan. Eli päivän ideana on se, että saataisiin tehtyä uudet verhoilut tähän päätypalikkaan. Tässä mulla on tää, älkää tosta välittäkö, se jää piiloon. Mutta tässä on tää mun vanha siivu tätä vaahtomuovia. Ja mä ajattelin, että mä leikkaan tästä uudesta vaahtomuovista siihen tilalle semmoisen uuden. Vähän paksumpi, mutta ei se ketään haittaa. Tulee vähän samaan paksuuteen lappujen kanssa. Ja täytyy tässä vaiheessa sanoa, mä en ole mitenkään mikään ammattilainen tässä hommassa. Ja maailmassa on paljon parempia videoita, jotka opettaa miten tämän tehdään. Mä en ole koskaan tehnyt tätä aiemmin, joten te tulitte katsomaan, kärsikää siitä, haihaa. Mutta alkuun ihan pussilla. Noin. Tosta voisi vähän suoristaa tuota liivaa. Noin. Ai että. Katsotaas minkä näköinen tulee. Wow. Tuohon voisi käyttää nitoja. Pistää sen tohon noin. Tohon noin. Ja siinä on suunnilleen muoto, mitä haetaan. Ja sen verran täytyy sanoa, että mä oon kova kierrättää kaikkea. Mä yritän löytää vanhoille asioille uusia tarkoituksia. Kuten tää vaahtomuovi. Tää on tämmönen, mikä tulee äitiyspakkauksen. Tässä meillä on tää uusi palanen. Ei välttämättä niin tasareunainen, mutta koko luokassa. Suunnilleen sama. Kelpaa mulle. Loistavaa. Sitten tässä vaiheessa mä siivoon tämän pöydän, niin palataan juttuun. Eli tässä on tää pienempi osa näistä selkänojista. Eli tää on keulapunkan se etumainen osa sieltä. Ja mä ajattelin aloittaa tämän homman sillä, että mä jätän semmonen about 2,5 senttiä joka kulmasta auki. Ja sit mä alan räimimään. Katsotaan miten käy. Noin. Nyt kun mä oon saanut tän pysymään täältä paikoillaan, tälleen näin. Tän näköinen siitä tulee. Näin. Niin. Mä pystyn leikkaamaan. Mä näen, että tosta raitaa pitkin kun leikkaa poikki, tulee hyvä. Otamme jälleen sakset. Takapuolelle mä jätin semmonen ton verran ylimääräistä, niin mä saan sen
patjan pingotettua tonne väliin, sitten jää vähän varoja. Tässä kävi pieni virhe. Toi niitti jäi huonoon paikkaan. Sivuleikkurilla pois vaan ja kulma uusiksi. Tästäkään ei tullut hyvä kulma. Tehdään uusiksi. Vähän mä kokeilen tämmöstä toista tyyliä. Mä nykäsin tohon yhden niitin. Ai vitsi, kattokaas mikä moka vetää tosta päälle. Toisaalta. Ihan sama ei se sieltä näy. Eikä. Mä en ole ammattilainen, kuten video alkusanoja oli. Mut semmonen. So after... Hei ku, tähän piti olla suomeksi. Haha. No mut kuitenkin niin pitkän painimisen jälkeen ton näköiset niistä nyt tuli. Olen ihan tyytyväinen. Kiitos kun kattelitte ja mukavaa päivän jatkoa. Ennen tuota kangasta löytyy metrikamana tuolta ihan normaali kangaskaupoista. Moi moi!